Seuraavaksi perehdymme TreeVision-kameran kamera-asetuksiin, johon pääsemme helpoiten Settings-kohdasta. Ja oikealta ylhäältä ylin valikko kamera, josta ensimmäiseksi käymme läpi kameran asetukset. Ensimmäiseksi järjestelmästä pystytään valitsemaan ja aktivoimaan yksityistila sekä ottamaan pois käytöstä kameran virtavalo, joka välkkyy kameran etupuolella sen ollessa käynnissä. Itse kamerasta valon herkkyys hertseinä Euroopassa on 50 hertsiä. Kuvan pystyy myös aktivoimaan peilikuvaksi tai kääntämään ylösalaisin, mikäli kamera esimerkiksi asennetaan väärinpäin kattoon. Mikrofoni ja äänenvoimakkuuden säätö löytyy myös täältä. Muistathan, että Suomessa mikrofonin käyttö on kiellettyä ja ihmisten salakuuntelu on kiellettyä, joten mikrofoni on kytkettävä pois päältä. Seuraavaksi käymme läpi toistoasetukset, jotka löytyvät kohdasta Stream Setup. Käymme ensimmäiseksi läpi ensisijaisen streamin, mitä kamera käyttää aina ensisijaisesti. Preset-kohdasta pystyt säätämään kaistan leveyden, jonka voi myös pitää automaattisena. Image Size-kohdassa näet videokuvan koon, joka Full HD-kamerassa on maksimissaan 1920 x 1080. Frame rate kohta kertoo ruudun nopeuden sekunneissa, joka maksimissaan Full HD-kameroissa on 15 framea per sekunti ja 720p kameroissa 30 framea per sekunti. H.264/MPEG-4 kertoo videon pakkausmuodon. Asetuksiin ei tarvitse erikseen koskea. Authentication kohta saat aktivoitua todennuksen, eli kameraan kirjautuminen vaaditaan silloin. Pre-record kohta tarkoittaa esitallennusta, eli esimerkiksi kun kamera alkaa tallentamaan videota hälytyksestä, se aloittaa nauhoituksen jo etukäteen puskurimuistin ansiosta. Secondary stream on toissijainen striimi, jota käytetään vain mikäli kamera ei pysty näyttämään kuvaa ensisijaisesti. Asetukset ovat samat kuin edellisessä. Samoin myös puhelimiin suunnatut asetukset voivat pitää ihan tehdasasetuksina. OSD setup tarkoittaa on-screen display setupia, jonka pystyy aktivoimaan. Näin saat erilaisia tietoja näytölle kameran nauhoittaessa. Esimerkiksi ajan tai päivämäärän tai tietyn tekstin kameran näytölle. Esimerkiksi kameran asetuspaikka. Night Vision setupista pystyt säätämään kameran yönäköasetuksia, jotka on hyvä pitää automaattisena. Esimerkiksi infrapunaledien aktivointi, mustavalkotila ja IR-cut-suodattimen aktivointi ovat kaikki hyvä pitää automaatilla, mikäli kameraa ei esimerkiksi asenneta pelkästään pimeään tilaan, jolloin esimerkiksi infrapunaledit ovat hyvä pitää esim. Koko ajan päällä. Aina
Muutettaessa muistakaa painaa Apple, eli hyväksyä asetukset.